welcome to the first Minto Boys video log. Yes, I am Kappe and today we have a simple plan. We are gonna run the Helsinki City Half Marathon and then get halfway paced at our friend's party. Gary forgot his bib, forgot to pick it up. Then when he went to pick it up this morning, his train got cancelled, so he couldn't get to pick up the bib. But he woke up a friend at it's like 7 in the morning on a Saturday, so that was fun. But he's getting the bib, we are getting to run. I'm going to meet with him at the train and yeah, let's go. And we found Mr. No Bib himself. Uh-oh. Mr. No Bib. Oh shit, oh shit, oh shit. Okay, we are getting the zone here. Gary went to get his bib from the friend who picked it up this morning, and I'm looking for Eve, but Eva, but it's not gonna be easy. It's not gonna. There's so much people. The tram was full. There she is. There she is. Yes, ladies and gentlemen, hyvät naiset herrat, 20 minuuttia. 20 minutes. 20 minutes, naiset ja herrat, ladies and gentlemen. 4 down. 4 down. One more to go. Wait a minute. Mennäänkö mä mustikkamaalle tänään ollenkaan? Ei tässä reissussa. Mut täysmara menee, se juoksee laika kautta sillä. Okei. Mä mietin, että nyt olisi ollut mustikkamaan keli juosta. Nyt ois ollut muutama 100 kaloria palaa. 5-5-7 vauhti. Ollaan painettu about 90 kilsaa, me ollaan nyt 2.15 markkerilla. Näkyy tossa suoraan edessä. Ja tää on hyvät näyttää. Se varmaan lähenee sitä pyöreät kakkos, mutta Juu. katsotaan kuin käy. Eeva kaattaa penkille. Seuraavaksi Korkeasaaren K18 iltaan. Joo. Kistojen yö. Juu. Siellä tulee. Vittu. Noin. Siellä tulee vielä Kappe ja Kapen body double perässä. Vielä ei hyydy. Ei ole mitään muuta, yksi on suutta, niin huono puhuu, mutta Minttu vois pitäisi olla. Minttu vois sitä nousee. Shout out no shit. Tän voimalla mennään. Fuck it, let's go. Woo. Kappe jäi vaan jonnekin perälle. Mä koitan metsästä kakkosen kiinni. Loppuspurtti on alkanut. 2,5 kilsaa lataappia radalla ja vauhti on nyt jotain 4.30. Ja Kappe jäi aivan jossain tuolla kaukana. Tuolla tulee käännös edessä ja sit hirveä vitun kirje, saa tuon 205-senkin. Maaliviiva! 205! 205 piti olla. Yeah, almost 2,000 runs across the finish line so far, so it's a pretty good pace today. It is a really good pace. No wind, rain, but not that much. Saatiin totti sieltä myös. Maaliin onneksi olkoon 208.02. Jokaisessa hyvässä organisaatiossa on vähintään yksi totti. Tällä hetkellä mennään. Ja sieltä hänkin saapuu. Let's go, ryhmähalli. Fuck yeah. Sitten mennään hakee finish line services ja vittu jostain alkoholin vehti. Oi. Se oli mieheltä aika kuusta näköjään. Siinä vähän. Selkänänni. Kiitos. Kappe, tässä on toinen. Okei, oikeita aikoja ei olla saatu, mutta meille ei riittänyt puolimaratoni, niin me kävellään täällä. Geri, paljon sä veikkaat, että sun aika oli? 2.04 ja 50. Mä veikkaan ite jotain 08 ehkä. Ai, no sit mie veikkaan 09. Yes. Sama kuin ikäluku. Täällä tuoksuu vastaleikattu nurmikko. Ja Kappe tuossa totesi, että
Tältä tuoksuu noin puolen tunnin sisällä hänen kämpässään. Kappela on semmonen rairuoho siellä, niin mä leikkaan sen siitä. Joo. Okei, onko sulla siimaleikkuri sitä varten vai? Semmonen ajettava. Ei, mulla on ihan kynsisaksi mennä vaan, se on pieni pläntti. Tää on aika paljastaa. Maailman isoin pyöreä asia ei oo Kapen pylly, vaan mun otsa. Pikku shopping-hauli. Banaani. Koska monkey never cramp. Because a monkey every day Sitten on minikaltsone. Teille ei oo mitään. Ei joo. Ei oo teille mitään. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, 1 pintti. Kato, siinä lukee. Pintti. Sitten pippalot kutsuu. Kajari on messis. Matka etenee. Löytyi juhlavieraita matkan varrelta. Näin on. Millä fiiliksellä tänään? Meillä on hävytön määrä viinaa mukana ja illan agenda on se, että me ollaan puskassa silloin kun kello on 8. I love sex. Välillä kysytään maistuuko kyrpä? Ei, mutta kokki maistuu. Noniin, menomestoille on saavuttu. Kajari on päässyt perille, toinen on sisällä. Kamat on tässä, kamat on tossa, Guinness on tässä. Bileet ei ala niinku, käsittääkseni ihan vielä, tää on vähän tämmöstä rennompaa. Täällä on Bepot ja teille setappaamassa teltat sun muut ja jäädään vähän chiikaille tossa mun kengät. Tässä släbärit tohon. Sitten täältä löytyy kaikki ketä on tällä hetkellä paikalla. Hosti! Katsotaan tän Williamin kanssa formuloita. Yes sir! Mä en oikeesti! Sori Kappe. Pappa! Nam. Miten tää katkaistaan? Tiedättekö, kun yleensä on semmosia ihmisiä, ketkä silleen niinku bilettää. Ja sit on... Mä en osaa zoomaa tällä kameralla, mut se on... Oikeesti kuka vittu tulee Keravalle asti kattoo TikTokkeja? Mä haluaisin nähdä, onko se algoritmi eri. Ei ollut. No yritys hyvä. Siihen se sit jäikin. Ollaan päästy menomestoille. Hi guys! Hello! We're at the party! The party! Ei olla enää taksissa. Toki ei olla oltu pitkään aikaa. Kello taitaa olla... kello on 1:15. Mä en tiedä, onko Kappe kuvannut tälle vlogille päätösklippiin. Okei. Arvokaa mitä, ei kiitos. Me kato heti kamera käänty tänne päin, voi saatana mikä juttu. Yritän Näin fiiliksi, näin tunnelmiin.